Tuo mun ja mun 9-vuotiaan pojan kanssa soppailee. Mihin me mennään eka? En mä tiedä, sisällä. Simseille. Älä hissaa. Onko mä haluan hissaa? Aina krääsäosastolla. Nyt mennään suoraan sinne kohteeseen. Takkeja. Onkohan sulle nämä miestiosaston takit? Onkohan hyviä? Et sä varmaan vielä oo ihan aikuinen mies. On. Käydään vielä kattoo tuolta lasteosastolta. Ei ruveta vielä aikuisia. Täällä on yksi takki, mutta tää on tämmönen niinku kevyttoppatakki. Ja tää on tämmönen muovimusta. Onko hyvä? Ihan hyvä. Kokeile. En. No nyt on. Kato tämmönen bomberi. Hyi. Alennetut hinnat, mutta nää on pienille. Pieni. Toppa. Vähän liian raju. Tyttöjen vaatteet. Mutta nyt etsitään pojalle. Onks tää vieläkin linja? jos ihan vähän täällä sisustusosastolla tähän No väliin. ihan vähän. Ai niin, meidän pitää mennä tonne rituaalisiin. Sinne me mennään. On tämä se, mitä tulin hakemaan. Tääkin on hyvä. Mä otan tällaisia pikkuversioita testiin. Tää on öljy ja tää on sitten hius- ja vartalotuoksu. Tuolla kassaluona näitä. Nyt sä voisit varmaan lennää reittiä. Vähän millä se näyttää. Eikö sä kantakaan? Saat kantaa kassi. Niin just niinku itse haluat. Haluan normaalin tigerin ja jungat olisi paljon. Aika porvarilliset ajatukset. Mä oon kuitenkin vaan osa-aikainen myyntiavustaja. Mikä on porvari? Porvari on sellainen rikas tyyppi. Tämähän on 30. Tänne meidän ei pitänyt mennä, mutta mennään salaa. Joo. Kato, mitä tää on? Vartalovoide. Se on vartalovoide. Näitä tarvii aina. Ihmisiä on 10 miljoonaa. Peruuta, niin mennään. Valkoinen tuplasone. Mut nää on luottotuote. Näillä ei tule edes raitoja kellaan tai peiliin. Nyt me testataan. Mitä se on? Kerropa. Riisessä. Riisessiä. Peunoin